No niin, tällaisen rankan 200 metrin kävelyn jälkeen tänne nuotiopaikalle, niin tarvitaan vähän palautumiseen, palautusjuomaa. Joo, S-Marketista. Joo, Kaukojärven S-Marketissa oli tämmöistä ionijuomaa. Testaa itse 6 vuoden kehitystyö. 21 MM-rallin osakilpailuvoittoa. Maailmanmestarien testaama. Kilpa-autolija Harrin ja lentokapteeni Panun unelma. Joo. Ei sanottu sukunimiä. Mutta tuota, tämä, miksi mä otin tämän hyllystä, niin oli se, että tässä ei ollut keinotekoisia värimaku- tai makeutusaineita. Joo. Eli mä en tykkää noista tollasista makeutusainepalautusjuomista. Pistävät mahan kipeäksi. Niin tää voisi olla ihan hyvä vaihtoehto sellaisille. Joo. Ja tässä oli tosiaan 6 grammaa oli hiilaria, josta 5,5 grammaa sokeria. Sitten on kaiken maailman elektrolyyttejä löytyy, että joo, palautuu. Ja suomalainen Tuusulassa tehty tuote. Joo. Maistetaan. Ainakin on kovin sinivalkoinen pullo. Me odotetaan, saadaan hiilosta tuohon makkaranpaistoon. Gluk, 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 gluk. Ihan hyvä maksaa. On myös pehmeitä. Anta mitä itse kaipas, niin olisi vähän happoa. Joo, ihan totta, happoa kaipaisi, mutta... Mutta toisaalta jos se on niin kun ajattelee urheilujuoma, niin eihän siinä silloin voi happoa olla. Joo. Sehän tulee ylös takaisin ne hapot. Joo, että... näyttäisi olevan semmoista hieman harmahtavaa ehkä. Olisiko tässä mustikka? Siinä voi olla, olla mustikkaakin joukossa. Tai joku marjamaku, vähän semmoinen marjainen maku. Minusta tämä on niin kuin hardsporttia, mutta enemmän sinne greipin suuntaan tämä maku. Mä otan vielä toisen. Mä taas, mun mielestä siinä on taas semmoinen mustikkaisen marjainen se maku. Joo, mutta ei jää semmoista ikävää sameaa kitalakituntumaa niin kuin joissain terveysjuomissa jää. Että... tämä on tämmöistä helppoa. Ei täällä sanota tuosta. On täällä musta, tässä on mustikka. No niin, on se sitten mustikka. Mä pongasin oikein. Joo. Jee, hyvä ihanne. Joo. No, pisteeksi mä sanoisin ihan 4,5/5. Joo, sama. On ihan tosi mainio. On onnistunut. Ja pisteet siitä, että siinä on ihan oikeasti sokeria eikä mitään keinotekoisia aineita. Mm. Joo. Mä käyn yleensä rokotan niistä sokereista, mutta se, että pitää muistuttaa palautusjuoma, niin siinä sitä on ihan hyvä ollakin sitä hiilaria. Kyllä, joo. Eli tota, testatkaa, jos tulee vastaan kaupassa. Ihan mainio tuote. Joo. Ei ollut edes maksettu mainos, maksettiin itse tästä pullosta. Saavat toki meihin yhteydessä ja lähettää. No niin, moi moi! Moi moi!